Kaikki kolme korkeutta tähän mennessä on selittänyt Maria Kuchina Venäjä. Joo, ja hyvän näköistä on hänenkin. Ruttu, kuuntele. Ruttu, kuuntele. Eli kyllä me tänään tullaan näkemään hieno korkeuskisa ja veikkaanpa, että mestarin lopputulos ei kyllä ole. Koffilla mennään nyt tällä kertaa. Ja hieno 800 metriä muutaman minuutin kuluttua, 7 minuutin kuluttua. Ilmaanko morsian, saatana. Kato mikä hieno pilkko. Puolasta. Tulisi nyt joku ukkosmyrsky. MM-kisoissa kuunnellaan. Ja sellainen purkautunut tuuletus tuohon voiman näyttö heti. Pipo pää, vittu, korvat on vettä täällä. Oho, liimautuu, saatana. Hyvä Pipo. Lohkanen. Ruttu, sano jotain. Kato. Ruttu, katto. Ruttu, kuuntelee. Vähän on taas nakka turukin. Uskotin suotuun normaalina. Ois tässä muutaman kaljan vielä tänään. Ei tässä olisi kännissä, saatana. Sipsoja. No hyvin on hapanen sipsoja. Ne vielä saatan sadannen kerran. On perkele hyvin. Leissin nää. Vittu, pakko ottaa yhtä. Vittuna. Tosiaan tämä 800 metriä, mutta se on hyvin harvinainen tilanne, sillä on suuri ennakkosuosikki Jynis. Somme keliaikainen. Vittu, viisi kattori. Hänellä on yli 2 sekunnin verran paremmat ajat näillä muilla juoksijoilla. Ja kaikki muut lähes tulkoon tähän, jotka ovat päässeet mukaan, ovat yllättäjiä, sanoisin näin. Lähes kaikki parantaneet tämän omia ennätyksiään. Jumilla on nähtävä tuo Pariisissa 1.56.99 ihan omaa luokkaansa. Ja Natalia... Radiosta tulee MM-kisoja. Tämä on juossut, mutta jo lähelle. Hänellä on 1.58.57. Mutta kaikki muut ovat ylittäneet jo nyt oman tasonsa. Näihin tunnelmiin jatkaa. Ranskan Renella.